G20 valtiojohtajilla on suuri vastuu maailman talouskriisissä ja erityisen tärkeää on tietenkin löytää vastauksia myös sosiaalisiin ongelmiin ja ennen kaikkea pitää huolta siitä, että myös kunnon työtä, decent work, edistetään samalla, kun löydetään ratkaisuja talousongelmiin. Ja oikeudenmukainen talouskehitys on tärkeä maailmassa ja samalla pitää vahvistaa sosiaaliturvaa ja ihmisten mahdollisuuksia kunnon toimeentuloon.